Mä haluan jakaa sulle nyt jotain sellaista, mitä mä oon kokenut vajaan 2 vuotta sitten, josta mä olin haaveillut koko uskon elämäni. Eli mä tosiaan oon ollut uskossa jo vuodesta tai 23-vuotiaasta asti ja nyt mä oon 50-vuotias. Vaikka mä kohtasin Jumalan silloin nuorena, meillä oli täällä herätysliike Suomessa. Mä olin siinä seurakunnassa mukana. Ja mä kohtasin Jeesuksen siinä seurakunnassa niin kuin voimassa ikään kuin ensimmäisen kerran. Eli mä menin sinne rukouspalveluun ja Jumala kosketti mua voimalla ja vapautti mut siinä hetkessä alkoholismista ja tupakoinnista. Ja mun elämä niin kuin muuttui radikaalisti ja mä aloin palvelemaan Jumalaa. Mutta silti masennus, ahdistus, riippuvuuden tunne ja semmoinen tyhjyyden tunne ja niin kuin syvä pahoinvointi ja paniikki kulki mun mukana jatkuvasti niin kuin vuosikymmeniä senkin jälkeen. Jotenkin en saanut täyttä vapautta siinä hetkessä. Vaikka mä seurakunnassa olin aktiivi, niin se mun kärsimys oli tosi voimakasta. Muut vaan ei tiennyt siitä, koska siis se oli semmoinen asia, että siitä ei oikein voinut jatkuvasti puhua. Tai jotenkin, että kun tää ei niin kuin ratkea tää mun tuska, niin sitten mä vaan pyrin peittelemään sitä ja jatkamaan elämää eteenpäin. No sitten meidän seurakunnassa tapahtui jotain asioita ja se hajosi täysin useampaan eri tahoon. Osa seurakunnan jäsenistä meni yhteen tahoon ja toiset toiseen seurakuntaan ja perustettiin uusikin siihen rinnalle. Mutta mä en löytänyt sitä omaa paikkaani oikein mistään. Jotenkin mun elämässä sitten tapahtui kaikenlaisia asioita ja vuonna 2017 on tullut myös avioero ja mä olen voinut sitäkin huonommin siinä kohtaa. Ja siitä sitten hyppään vuoteen 2020. Niin mä yhtäkkiä sairastuin hyvin vaikeaan tautiin, kesti jonkun 2 kuukautta. Ja sen jälkeen mä en tervettä päivää nähnyt ennen vuoden 2024 kevään toukokuuta. Niiden vuosien aikana mun kehoon iski ties minkälaisia fyysisiä oireita toinen toisensa perään. Ja jatkuvasti oli se joku flunssa tai joku, että mä olin hyvin aktiivinen urheilija ennen sitä sairastumista. Mä yritin toipua ja lähteä treenaamaan, mutta mä en enää pystynyt. Mutta sitten kävikin niin, että sen talven aikana mä en kerta kaikkiaan toipunut siitä ollenkaan. Ja sitä myöten sitten sen sairastelun myötä kaikki mun urheilulajit jäi pois. Mä en pystynyt harrastamaan mitään liikuntaa ja lopulta se meni sitten niin huonoksi vuosien aikana, että jos mä yritin harjoittaa lihasta missään muodossa, siis mä saatoin tehdä muutaman kyykyn, vaan niin kuin seisoen ilman mitään painoja ja seuraavana päivänä olin sairas. Lopulta mä en enää jaksanut käydä kaupassa. Työssähän mä kävin niiden vuosien aikana vaan puolipäiväisesti ja suoriuduin siitä juuri, jos sitäkään. Ja niin kuin kaikki se tekeminen oli kamppailua. 2024 tammikuun alussa mä ajattelin, että mä oon elämäni lopussa. Niin siinä tammikuussa mä sitten käännyin Jumalan puoleen. Mä kuulin radiosta saarnan pätkän, jossa puhuttiin neitsyistä, niistä 10 neitsystä. Mä käännyin Jeesuksen puoleen ja tunsin sisimmässäni, että musta tuntuu, että mä oon se tyhmä neitsyt. Koska jos mulla olisi lampussa öljyä, niin mä tietäisin, että sitä on ja mistä mä oon sitä saanut. Mutta mä en usko, että mun lampussa on öljyä ja mä en tiedä, mistä sitä saa. Ja näillä sanoilla mä sen Jeesukselle sanoin. Se oli hyvin lyhyt rukous. Ja sitten mä kärsin sen kevään siinä ja jatkettiin niitä mun tutkimuksia lääkäreissä. Ja sitten lopulta maaliskuussa mä olin pyytänyt vähän aikaisemmin, että voitaisiko vielä tehdä borrelioositestit, koska mä olin kyllä samanlaisia oireita kärsinyt myös. Mutta mä en ollut vaan koskaan nähnyt sitä rengasjälkeä, mikä punkista tulee, ja sen takia sitä ei ollut tehty. No sitten lääkäri suostui vielä tämän tutkimuksen tekemään, ja siitä testistä sitten paljastui, että mulla oli jälkiä veressä siitä, että mä oon sairastanut borrelioosin, mikä selitti totta kai sitten vuosien sairastelut. Kaikki ne kummalliset oireet, korvat, silmät, koko keho, verisuonet, krampit, siis ihan se oirekirjo oli jo naurettavaa. Se alkoi olla niin vaikeaa, että mä en halunnut mennä enää lääkäriin, kun mä en tiennyt, että mistä mä kerron siellä, kun mä oon niin läpeensä sairas. Ei mitään puhettakaan, että pystyisi seisomaan paikallaan, pyörtyisin, hengästyttää ja sydäntä vähän sattuu ja pistää ja keuhkoja puhuttelee ja kurkku on kipeä, niin kuin olisi tulossa kipeäksi. Olo on kuin krapulainen, mutta huonompi. Eli hyvän päivän voinnissa on silleen, että mä pystyn tekemään jaksoissa tunnin, 2 tuntia jotain hommaa, niin kuin joka on vaikka koneella istumista. Ja sitten alkaa iskeen uupumus ja sitten saattaa iskeä aivosumua, että ei pysty enää keskittyä eikä jaksa millään tehdä mitään. Ja maaliskuussa, kun mä sain kuulla tämän tuloksen, mä koin sen vähän niin kuin kuolemantuomiona.
Mä olin jo aikaisemmin alkanut tekemään sellaista henkistä prosessia siitä, että mun elämä on päättymässä, että mä en pysty tekemään työtä, mä lopetin siis työnteonkin, kun meidän hanke loppui yliopistolla. Niin mä olin luopunut siitä kaikesta. Mulla ei ollut harrastuksia, mä en pystynyt menemään ulos, mä en pystynyt käymään kaupassa. Jos mä jaksoin tehdä ruokaa, mä kiitin Jumalaa siitä ja mä olin niin kuin alkanut luopumaan elämästä ja uskoin, että mä kuolen. Ja sitten kun mä kuulin sen borrelioosin tuloksen, niin se oli semmoinen toivoton tilanne mulle sen takia, että sitä on vähän vaikeampi hoitaa jälkikäteen. Ja se vaatii usein, jos sitä ylipäätään lähdetään hoitamaan, se vaatii pitkän antibioottikuurin. Ja mulle se oli huono uutinen, koska mulla on myös ollut antibioottiallergioita. Ja se antibiootti, mitä siihen yleisesti käytetään, niin mä en ole voinut sitä syödä. Joten mä mietin siinä sitten, että mulla ei ole mitään muuta toivoa kuin ihme. Tai sitten mä odotan hidasta kuolemaa. Ja mä aloin henkisesti siihen hitaaseen kuolemaan valmistautumaan. Mutta toki mä käännyin Jumalan puoleen asiani kanssa ja muistan rukoilleeni lyhyesti, että jos sä pystyt mut parantamaan, niin mä palvelen sua koko loppuelämäni. Ja aika iso lupaus, mutta näin mä olen päättänyt tehdä ja näin mä teen, koska hän todennäköisesti paransi, mutta siitä meni vaan jonkun vajaa kuukausi. Kun löysin amerikkalaisen seurakunnan Fivefold Church, 5F-seurakunta Los Angelesissa, siellä semmoinen nuori nainen aikanaan, vajaa 10 vuotta sitten, sai Jumalalta profetian, ihan oikealta profeetalta, joka profetoi, että herätys on tulossa Amerikkaan ensin ja sitten leviää muualle maailmaan. Hän sitten perusti pienen seurakunnan ja palveli siinä, ja siellä alkoi leviämään se herätys maailmanlaajuisesti. Ja mä löysin tämän sitten silloin huhtikuussa noin kuukausi näiden tulosten jälkeen. Mä löysin sellaisen videon Instagramissa, missä joku ihminen vapautui demonista. I break every word curse and every generational curse now. I detach you from what you renounce, and I command every spirit attached, every spirit of rejection, every spirit of rage, every spirit of addiction must go now. Now. You will. On 3, all of you and him and the boy must go. 1, 2, 3. Sen jälkeen mä en koskaan lakannut niitä katsomasta. Plus, että mä huomasin, että hän rukoilee myös livenä ja että hän menee Zoomiin ja ihmiset voi tulla sinne ja hän sitten rukoilee siellä ihan kahden keskenkin ihmisten puolesta. Ja päätin, että mä osallistun siihen ja en oikeastaan edes tiennyt silloin, että on kyse herätysliikkeestä. Mä vaan ajattelin, että hän on jonkin sortin pastori, jonka kautta ihmisiä vapautuu ja paranee. Ja menin tavallaan näiden sairausasioideni kanssa siihen Zoomiin, siihen rukouspalveluun mukaan. Oli keskiyö Suomessa ja mä muistan, että mä painoin pääni alas ja mä rukoilin Jumalalle, että mä luotan siihen, että tää sun voitelu, joka tämän ihmisen kautta toimii, niin se koskettaa mua tässä, että ei mun tarvitse edes saada kahden keskistä rukousta. Ja mä en edes halunnut sitä, koska mä näytin omasta mielestäni harakalta siinä hetkessä. Ja toivoin, että en tule nähdyksi, mutta kamera oli päällä kuitenkin uskollisesti. Ja siinä kävikin sitten niin, että mä kuulin oman nimen kutsuttavan. Marjuka? Hi, hun. Hallelujah. Jesus is bringing freedom right now, hun. Thank you, Jesus. Has kept in my whole life. And about 6 months now. I've been so ill. And I've been so tired. Oh, but it's okay. God is going to touch you and heal you and free you right now, hun. This is spiritual. This is spiritual. And that's why God had me call on you right now, because you need deliverance. And God is going to deliver you and heal you right now, hun. Thank you, Jesus. I break every generational curse off of you now in Jesus' name. And I detach you from all of these things that you have spoken. I declare every spirit that came through abuse and trauma, every spirit of religion, every spirit of infirmity, every spirit of death, depression, every spirit that is pulling her back and trying to stop her from serving God and having abundant life.
with this demonic chain and demonic tie and demonic weight. I declare all must leave her now. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Praise Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father. God has freed you. He has freed you, hon. You are free. God has freed you indeed, hon. And God is faithful, hon. He heard your prayers. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are free. This was all spiritual. Now you are free from this that held you back. I speak healing to your whole body, and I declare this anointing to come and fill every part of you. Be infused with the power of God to give you grace, supernatural strength, and energy in all areas. May the fire of the Holy Spirit come and fill you in Jesus' name. Thank you, Jesus. Seuraavana aamuna, kun mä heräsin, niin mä olin parantunut. Se on kirjaimellisesti juuri näin, että siinä ei ole niin kuin mitään pientä sävyä, että ehkä en, vaan mä olin kirjaimellisesti täysin parantunut. Mä päätin testata sitä parantumista sillä, että mä lähdin kiertämään 3 kilometrin kävelyyn sen jälkeen. Ja ei tullut mitään takapakkia. Pystyin oikein hyvin kävelemään. Se oli kevätpäivä toukokuuta 2024. Mä otin oikein videoakin siitä, kun puut kukkii. Ja niin kuin, se oli aivan uskomatonta. No, mutta tässä kaikkien näiden vuosien aikana mua tietysti tutkittiin aika paljon. Mä kävin monissa lääkäreissä. Siellä on myös niin kuin näkyvissä se, että mä lopulta sit päädyin siinä keväänä jonotuksen myötä tonne yliopistollisen sairaalan kroonisen väsymystyöryhmän asiakkaaksi. Ja tämä tapahtui juuri ennen tätä mun parantumista. Eli mä olin päässyt siihen ryhmään asiakkaaksi ja se asiakkuus oli ikään kuin aloitettu. No sit mä vapauduin ja paranin, niin mä olin ihan että mitäs mä nyt teen tämän kanssa. Että mä olen hullu, jos mä näiden vuosien jälkeen luotan vaan niin kuin yhteen rukoukseen ja luovun kaikesta, enkä koskaan mene lääkäriinkään. Mutta sitten mä olen myös tyhmä, jos mä alan puhumaan sitä vastaan, että mä en ole parantunut, koska mä tiesin, että mä oon parantunut ja vapautunut. Mutta sitten mä ajattelin, että mä menen niihin käynteihin ja annan heidän tutkia mut. Mutta kerron suoraan, että mä voin paremmin, että mä oon parantunut. Ja näin sitten tosiaan kävi, että siitä joku puoli vuotta niin sisätautilääkäri on kirjannut, että potilas voi hyvin ja ei ole tarvetta jatkotutkimuksille. Ja sitten silloin seuraavana päivänä mä istuin sitten aivan pöllämystyneenä siitä, kun jotenkin tuntui, että mun kehosta oli lähtenyt se älytön raskauden tunne. Sitten mä huomasin samalla, että jotain muutakin on muuttunut. Eli mä vapauduin demoneista siinä hetkessä, jotka oli piinannut mua koko sen nuoruuden ajan, mistä mä aikaisemmin kerroin. Eli masennus, ahdistus, paniikkihäiriö ja pelot. Mä en ollut tiennyt, että pelot on demoneita minussa, tai mulla on pelon demoneita. Ja mä tajusin sen vasta sen jälkeen, kun mä istuin siinä ja mä tunnustelin, että miltä musta tuntuu. Ja mä yhtäkkiä tajusin, että se tuli niinku kirkkaana taivalta, että mä en pelkää enää yhtään mitään. Se oli niin radikaali se ero siihen aikaisempaan, että mä pelkäsin koko ajan jotain. Mä pelkäsin demoneita, mä pelkäsin saatanaa, pelkäsin Jumalaa, mä pelkäsin kuolemaa, mä pelkäsin elämää, esiintymistä, ihmisiä. Ja yhtäkkiä ne oli kaikki poissa. Sitten mä samalla hetkellä tajusin, kun mä olin 2 vuotta käyttänyt taas nikotiinipurkkaa elämässäni. Mä olin siis ollut riippuvainen tupakasta nuoruudessa ja luopunut siitä. Mä heitin nikotiinit roskiin ja luovuin niistäkin kerralla. Sitten mä huomasin, että mä pystyn olemaan paikallani, mitä mä en ollut pystynyt tekemään koskaan ilman, että mua alkaa ahdistamaan, eli ADHD-oireilu. Minulla on siis papereissa ADHD, mutta sitä ei enää ole. Se niin kuin katosi siihen rukoukseen kerta kaikkiaan. Mä istuin paikallani, mua ei ahdistanut enää mikään, ei minkäänlaista masennuksen oireilua. Siis semmoinen tyhjyyden tunne ehkä enemmänkin kuvaa, semmoinen lempeä tyhjyyden tunne. Ei mikään sellainen, että apua mun päässä ei liiku enää mitään, vaan siis se oli lempeää tyhjyyttä ja tilaa ja rauhaa. Ja siitä ADHDsta vielä haluan sanoa, ADHD
aiheutti mulle just sitä levottomuutta, mä en pystynyt olemaan paikallaan. Mä oon ADHD-lääkettä kokeillut ja huomasin, että sen ansiosta mä pystyin olemaan niin, että mä pystyn niin kuin makaan selälläni ja tuntemaan rauhaa kehossa ilman, että tulee niin kuin muurahaisia sisälle, että pakko tehdä joku liike. Aina mulla heilu jalat, kun mä makasin sängyllä, vaikka että mä en pystynyt olemaan paikallani. Niin se niin kuin poistui. Suurimmat ongelmat, mitä mulla oli ADHD:sta ollut, oli usein se, että mä en pysty keskittymään pitkiä aikoja yhtään mihinkään. Lukeminen oli todella vaikeaa. Se vaati multa todella paljon niin kuin kahvia ja pomppimista ja edestakas ravaamista. Ja mä muistan aikoja, jolloin yliopistolla olin töissä ja mulla oli työkaverina vanha lehtori, semmoinen rauhallinen mies siellä huoneessa, samassa huoneessa. Ja hän istui sen aamupäivän, kävi ehkä kerran hakemassa kupin kahvia. Ja minä ravasin sen aamupäivän aikana. Siis kuinka monta kertaa mua hävetti että jonnekin sieltä huoneesta, kun mä en pystynyt istumaan paikalla, niin siis se oli niin mahdotonta. Ja nyt mä oon tässä kirjoittanut siis tuntikausia, mulla on ollut projekteja nyt tässä terveenä tässä viime aikoina. Mä olen pystynyt nyt istumaan paikallani aamupäivästä ilta 10. Käyn välillä syömässä, kaupassa, vessassa. Ei minkäänlaista ongelmaa lukea, kirjoittaa ja keskittyä tuntikausia putkeen. En todellakaan enää ramppaa edestakaisin eikä ole kaikki ihan levotonta. Ja nämä kaikki jäi pois. Sinä yönä mä vapauduin masennuksesta. Niin sitten mä sain todeta sen 2 talvea sen perään, kun mulle tuli aina niin kuin pimeyden aikaa semmoinen ihmeellinen, sellainen niin kuin synkkyyden tunne sisimpään, jota vastaan mä jouduin taistelemaan pimeinä aikajaksoina. Sitten kun se oli poissa, niin mä tajusin, että vitsi, tää on mieletöntä. Niin, että talvella mä muistan, kun tuli ensimmäiset pimeät illat ja mä kävelin tuolla ihan pimeydessä. Niin sitten mä tunsin vaan niin kuin ihan jäätävän kirkkaan valon sisimmässäni ja mä mietin, että mikä tää valon tunne, että mun sisällä on valo ja ulkona on täys pimeys, niin se niin kuin voittaa sen valon. Jumala on siis vapauttanut mut, parantanut mut ja asettanut mun elämän takaisin hänen polulleen. Mä saan palvella häntä nyt tällä hetkellä. Mä tiedän, että mun täytyy todistaa näistä ihmeistä, mitä Jeesus on tehnyt mulle ja mitä hän tekee meidän seurakunnassa. Siis päivittäin me saadaan todistuksia kuulla. Ja siis tämän todistuksen mä jaan sen takia, että mä haluan, että kaikki saa kuulla siitä, että Jumalan voima on nyt täällä maan päällä taas. Ja mä oon vaan niin kuin yksi nainen täältä Suomesta, joka kääntyi Jumalan puoleen kärsimyksen hetkellä ja nyt meitä on useita muita. Meillä on nyt Suomessa pienryhmä. Niin samalla tässä haluan nyt kutsua teitä mukaan. Tulkaa ihmeessä pienryhmään. Meillä tapahtuu siellä pienryhmässä nyt näitä samoja ihmeitä. Siis me ollaan kuultu niin monta jo niitä. Ja herätys on siis alkanut ja se on tullut nyt tänne Suomeen myöskin. Mä kutsun sua mukaan ja vapautumaan, parantumaan ja löytämään tää Jumalan voima. Se on jotain ihan käsittämätöntä. Että oot monta kymmentä vuotta uskossa ja yhtäkkiä kaikki on pois. Kunnia Jumalalle ja kiitos mun hengelliselle äidille, apostoli Catherine Crickille. Hänen ansiosta ja sen ansiosta, että hän on antanut elämänsä tähän työhön ja Jumalalle ja astunut tähän kutsuun, johon Jumala hänet asetti, niin sen seurauksena mä olen vain yksi pisara meressä siis näistä ihmeistä. Kiitos myös hänen hengelliselle isälle Dr. Joe Daville, joka on Tansaniassa. Ja hän on siis profeetta, ja mitä hän profetoi, niin se todella tapahtuu. Hän on profetoinut tosi monia asioita tähän herätykseenkin liittyen, ne on tapahtunut juuri niin kuin hän sanoi. Te ette voi jäädä tästä paitsi, mä kutsun teitä mukaan.